Moi vaan ja tervetuloa 50 filmiä podcastin pariin. Tämä podcast on vastaus 100 kirjastojen elokuvahaasteeseen. Mä olen Kaitsu. Ja mä olen Ansku. No niin, Ansku, mikäs meidän teema tällä kertaa on ja mitäs me katsottiin? Eli tämänkertainen haasteteema oli elokuvan pääosassa on eläin. Ja valittiin semmoinen elokuva, missä on aika montakin eläintä pääosassa, nimittäin Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem 2023 vuonna ilmestynyt siis, koska näitä on siis niin paljon, niin halusin nyt tarkentaa, että juuri tämä elokuva katsottiin. Mutta kerros Kaitsu, mistä tämä Turtles-leffa kertoo? Niin, mistä elokuva kertoo? Se lähtee liikkeelle siitä, että lähdetään vähän liikkeelle, että mistä tämä ikään kuin tämä mönjä, joka nämä turtlesit ja mutantit ylipäätänsä on luonut, niin mistä se vaan on lähtenyt liikkeelle. Mutta tässä niin kuin alku on sitä ja sitten hypätään 15 vuotta eteenpäin ja siinä tutustutaankin sitten jo näihin teini-ikäisiin mutantinin ja kilpikonniin, jotka elää teinin elämää, mutta toisaalta elävät siellä viemäreissä ja niin kuin täysin ihmisten tiedostamattomissa ja haaveilevat siitä, että voisivat joskus olla osa sitä ihmisten maailmaa. Ja tässä on sitten tämmöinen Superfly-rikollinen on varastellut kaikkia se high-tech-osia ja nämä kilpparit sitten ajattelevat, että tämä on se heidän tie niin kuin ihmisten tietoisuuteen hyväksyttävällä tavalla. He haluavat alkaa sankareiksi. He haluavat estää tämän Superflyn suunnitelmat, ja hommat ei kyllä mene ollenkaan sitten niin kuin pitäisi, mutta tämä suunnitelma luo oikeastaan aika isompia ongelmia, mutta sitten loppujen lopuksi homma korjaantuu, ja itse asiassa tavallaan tässä niin kuin kantavana teemana tässä elokuvassa on vähän se ihmisten niin kuin viha ja pelko näitä mutantteja kohtaan, ja loppupuolella se kääntyykin niin, että mutantit ja ihmiset yhdessä taistelevat sitten tätä Superflyn luomaa uhkaa vastaan, ja voittavat sen, ja sitten nämä kilpparit yhdessä muiden mutanttien kanssa sitten saavat tämmöisen hyväksynnän, ja kaverit pääsee sitten elämään semmoista oikeaa teinien elämää. Vähän tuli silleen vähän meinasin mennä niin kuin lukkoon tässä, koska Turtlesista on tehty niin paljon erilaisia, piirrossarjoja, on paljon erilaisia elokuvia ja näin edelleen, ja sitten tämä vähän poikkeaa ehkä siitä jollain tavalla siitä perusnarratiivista tämä leffa. Sekä tarinallisesti, että mun mielestä tämä piirrostyyli oli todella uniikki. Joo, tämä oli vähän niin kuin, tässä oli niin kuin 3D:tä, mutta sitten tämä oli vähän semmoista niin kuin rososta. Vahaliitua ja vähän semmoista, tiedätkö, että sitä oltaisiin niin kuin, se olisi semmoista hahmotelmaa ne kaikki, että se on hyvin semmoinen rososen näköinen. Ja mä tykkäsin sitä tosi paljon. Että siinä oli niin kuin tämmöinen, niin kuin, että se olisi vähän niin kuin se olisi ollut lasten piirtämä tavallaan tuo. Niin osittain ja sitten kuitenkin tosi tarkkaakin välillä, että kyllä. Se vaihteli siellä. Joo, että se oli semmoinen tehokeino tuossa tyylissä. Miksi jos oli joku räjähdys, niin sieltä saattoi tulla semmoiset niinku kiehkurat vaan tai niin, kyllä. Tähtiä ja sellaisia. Että... Kyllä, joo. Itselle ei Turtlesit ole hirmututtu, on niitä pienenä tullut katsottua, mutta esimerkiksi en osaa sanoa, että mikä mun lempparihahmo on. Toki tässä kun näitä hahmoja katseli, niin kyllä ehkä kuitenkin toi Donnie tuntui eniten omalta tommonen nördetyyppi, joka rakastaa kaikki anime- ja K-pop-juttuja. Mutta varmasti kaikille, jotka niinku Turtlesia on katsonut, niin löytää sen oman lempparinsa ja löytää niitä kaikki easter eggejä tästä elokuvasta, mitä varmasti oli valtavan paljon. Joo. Että kyllä mun mielestä mä koen ainakin, että niinku tälleen enempää Turtlesia niinku fanittamatta, tietämättä, niin musta tuntuu, että tämä oli todella hyvin tehty. Joo, kyllä. Ja silleen tämä oli niinku,
jälleen kerran se on aina mielenkiintoista. Turtles on kuitenkin sille iso osa niin kuin omaa lapsuutta yhdessä tämän Masters of the Universein kanssa. Ja sitten tavallaan kun se yleinen tarina, niin sitä muutetaankin, niin tuntuu vähän niin kuin, että olisi vähän niin kuin vierailla raiteilla tai näin edelleen. Ja siinä meinasi iskeä vähän semmoinen päälle semmoinen, ei tää näin mee. Ai, okei. kun tavallaan tuossa niinku, tää oli jännä, ensinnäkin tää Splinter eli tikku, eli tää rotta, joka mun muistaakseni tavallaan se, että se rotta oli semmoisen sensein lemmikki ja sitten tavallaan niin kuin siitä tuli, tämän Mönjan kautta tuli tää tikku ja sitten se oli justiinsa leffoissahan se, ensimmäisessä leffoissahan se niin mukaan näytetään, että se mukaan opetteli niitä liikkeitä yhdessä mestarinsa kanssa, ja sitten tämä Shredder, eli Silppuri, oli tavallaan se semmoinen kilpaileva tyyppi, joka tappoi muistaakseni sitten tämän sensen, ja siitä tavallaan tikun ja tämän Shredderin. Niin, eli Silppurin välillä on tämmöinen erityinen vihasuhde. Mutta tässä vaan se kävi ilmi, että tämä rotta oli vaan, siis tikku oli vaan rotta, joka sitten koski tähän Mönjään, ja hänestä tuli sitten tämmöinen mutantti, ja sitten niin kuin opettaakseen ja pitääkseen nämä kilpparit sitten suojissa, niin se alkoi opettaa näille näitä ninjataitoja, ja kaikki nämä tiedot ammennettiin sitten kung fu-elokuvista ja kyllä, se oli YouTube-videoista. Ja kyllä, ja ne oli siis niinku ihan oikea niinku videokuvaa, niitä ei ollut animoitu, mikä oli musta aika cool yksityiskohta. Joo, se oli hauskalla tavalla niin kuin upotettu oikeaa live actionia osaksi animaatiota. Kyllä. Ja tässä tosiaan niin kuin pääpahiksena ei ollut sitten Silppuri, vaan tämä Superfly, joka oli tämän Mönjan keksijän vähän niin kuin ensimmäinen tämmöinen luomus. Ja kun se keksijä sitten väkivaltaisella tavalla sitten kuoli, niin se oli, tämä suuri suunnitelma nyt oli sitten se, että rakennetaan kone, joka muuttaa kaikki eläimet mutanteiksi ja sitten se tappaa kaikki ihmiset. Ja paitsi, että sitten ei heti alkaa tekemään suunnittelemaan, että osa ihmisistä voitaisiin säästää niin kuin viihdykeiksi sitten. Tai lemmikeiksi. Että samoja asioita, mitä ihmiset tekee tänä päivänä eläimille, niin joo. Se oli hauska jotenkin tämmöinen niin kuin ylösalainen juttu. Että kyllä. Ja siis tämä Superflyta ja sitten tämä tikkua yhdistää se, että ne molemmat vihaa ihmisiä. Ja tämä johtuu siitä, että ihmiset ei ole hyväksynyt, ihmiset pelkää heitä ja se pelko on aiheuttanut sitten vihaa heitä kohtaan ja joutunut kokemaan väkivaltaa ja näin edelleen. Ja siinä, missä tikku on taas sitten päättänyt vaan sulkeutua pois ihmisten maailmasta, niin Superfly on sitten, sille on tullut tämmöinen, se on katkeroitunut ja kostonhaluinen ja näin edelleen, että molemmat käsittelee samaa asiaa hieman eri tavalla sitten. Ja tämä on jotenkin vahva teema. Mun mielestä tämä on tuotu animaatioon kyllä tässä kohtaa aika hyvin, niin kuin tavallaan miettii, että tämä on lapsille suunnattua, mutta silti jotenkin aikuisetkin saa tästä varmasti hyvin paljon irti. Niin. Mun mielestä tämä teema oli kyllä ihan niin kuin oikein hyvin käsitelty tässä kohtaa. Ja tosiaan April O'Neil on siis henkilö, jonka skootterin varkaat nämä ninjakilpparit sitten pistää niin kuin ruotuun ja he tutustuu sitä kautta ja siinä tulee tavallaan tämä semmoinen niin kuin valaistuminen, että kaikki ihmiset ei olekaan sellaisia, mitä tämä tikku on sanonut, että siellä on ihmisiä. Mutta toisaalta April on siinä mielessä kanssa, niin kuin hän selkeästi sanoi, että ei, kyllä me oikeasti ollaan aika ilkeitä ja niin kuin pahojakin, että tämäkin johtuu vaan siitä, että he teki niin kuin tämmöisen sankarillisen teon, jolloin hänellä oli helpompi lähestyä niitä ja tästä sitten nousee tämä ajatus, että ruvetaan sankareiksi, jotta ihmiset niin kuin hyväksyy, että meidän niin kuin tekojen kautta saavutetaan sitten semmoinen hyväksyntä. Niin, että teoilla on se merkitys, eikä se, mistä sä oot lähtöisin. Tai kuka sä ylipäätänsä oot. Niin. Ja mä jotenkin niin kuin hirveän paljon tykkäsin siitä, että tämä April oli myöskin niin kuin teini, ja se oli niin kuin normaali. Tai voisiko sanoa näin, että normaalin näköinen ihminen. Et tietenkin, niin kuin sä tuossa jo elokuvaa katsoessakin, niin vähän mainitsit, että nuo animaatiot, että nuo
niin miten sanoit, nämä kilpparit näyttää ihan oikeasti teineiltä. Kyllä, ja sitten myöskin se näkyy tässä niinku castingissa, että myöskin nämä ääninäyttelijät on teinejä, jotka niinku näitä päähenkilöitä näyttelee. Niin musta se oli kyllä niinku hyvä löytö. Plus täytyy tässä kohtaa sanoa, että tässä on ihan sikana kaikkia tunnettuja näyttelijöitä. Näissä, tietysti nämä teininäyttelijät ei ole itselleen ennestään tuttuja, mutta nämä muut, esimerkiksi tätä niin kuin pahisnaista hän näyttelee Maya Rudolph, hänen sitä dikkaa ihan sikana. Sitten tämä Rocksteady ja Bebop on John Cena ja Seth Rogen ja sitten siellä on tämä Letterhead on Rose Byrne, nyt en osaa sanoa, mutta sitten tämä tikku, Jackie Chan, niin kuka olisi täydellisempi jotenkin siihen. Ja sitten mun mielestä tämä Paul Ruddin näyttelemä tämä Mondo Gekko oli jotenkin niin lunkikaveri, että ihan huikea. Ja sitten tässä on niinku tämmöisiä niinku random juttuja, kuten tämä Ray Fillettiä näyttelee Post Malone, ja sitten tässä on tämä rooli on nimetty Times Square Guy, niin sitä näytteli tämmöinen kuin Mr. Beast, mikä on siis tällä hetkellä niinku maailman suosituin tubettaja. No mun täytyy kyllä käydä googlettaa sitä leffan jälkeen, että onko niin mikä oli se henkilö. Niin kyllä joo tosiaankin, että sieltä löytyy tosiaankin yksi tyyppi, jota sitten Mr. Beastkin ääni näyttelee. Yeah. Että tämmöisiä niin kuin selkeästi suunnattu niin kuin, kaiken ikäisille, mutta myöskin tätä, niin kuin, että on tommosia niin kuin isoja nimiä siellä mukana, että saadaan sitten nuorempi yleisökin myös innostumaan näistä, että tästä on varmasti iloa myös niille, jotka on näiden myötä kasvanut sieltä kasari-ysäri lapsuudesta, mutta myöskin niin kuin tämän päivän lapsille ja nuorille. Joo, minusta tämä oli. Ja sitten mä jotenkin tykkäsin tosi paljon siitä, että Bebop ja Rocksteady, joita siis tosiaan tämä John Cena ja Seth Rogen esitti, niin nehän on alkuperäisissä sarjissa, nehän on näitä silppurin kätyreitä. Ne on pahiksia. Mä mietin, että eikö ne ollut pahiksi? Joo, kyllä. Ja nyt he oli tässä Superflyn jengissä, mutta sitten vaihtavat vähän niin kuin puolta, eli menevät näiden kilppareiden puolelle ja niin näkevät asiat niin kuin he näkevät, että tämmöinen yhteiselo on mahdollista. Kaikki ihmiset ei ole pahoja ja kaikki ihmiset ei ole uhka. Niin. Joo. Ja sitten täytyy sanoa What We Do in the Shadows fanina, niin musta oli ihana tämä Wingnut oli Natasha Demetrio, joka oli sitten jotenkin tämmöinen lepakko-vampyyri-yhdistelmä. Niin joo, se oli ihana pongaus. Että ei vitsi, tässä on kyllä oikeasti mietitty nämä ääninäyttelijät. Metaa kyllä nyt. Kyllä. Joo, se oli mun mielestä hauska. Sitten kun hyvä, kun sen tajuaa siinä kesken elokuvaa, sitten tulee vaan toi on se. Kyllä. Se on kyllä tosi hyvä. Mutta joo, mä kyllä niinku tykkäsin tästä leffasta. Tämä oli niinku todella niinku onnistunut Turtles-leffa ja kyllähän tässä sitten lopussa nyt ennakoitiin jo tulevaa jatko-osaa, eli siellä se silppurin varjo siluetti niin sitten näkyy, mutta se tässä niinku mielenkiintoista niinku jatkoa ajatellen, koska nyt nämä kilpparit on kuitenkin niinku osa ihmisten maailmaa. Ihmiset tietää niiden olemassaolosta, kun tuntuu, että näissä muissa hyvin paljon, ehkä mä nyt sitä animaatiota mietin, niin tämä ajatus on se, että he ikään kuin toimii tämmöisenä oikeudenpuolustajina, mutta taistelee sieltä varjoista käsiin, eli ei niin kuin... Ihmiset ei heitä tiedä. Niin kyllä. Niin, ja tässä on muutamia hahmoja, mitä nyt tietenkään ei ole vielä sitten tullut vielä esille, että sitten näkyykö ne sitten tuossa toisessa elokuvassa, en tiedä, mutta tässä oli sellainen niin kuin mukava tekemisen meininki. Kyllä. Mun mielestä. Hyvät vibat oli koko ajan, että ja oli tämä viihdyttävä, mä myös nauroin ääneen joillekin jutuille, että vaikka tämä maailma ei ole mulle semmoinen rakkaus, niin silti mäkin sain tästä paljon aikuisenakin irti, että tämä oli kyllä kivasti tehty. Tuli hyvä mieli. Joo, nimenomaan semmoinen niinku
hyvän mielen leffa. Ja silleen niin kuin musta tässä niin kuin nämä Gilbertkin painii sen teiniään ja näiden kysymysten ja tämmöisten kanssa. Ja haluaa kouluun, mitä tämä Aprilkin osaa, että miksi? niinpä. Ja sitten on vähän tämmöistä ihastumista ja muuta vastaavaa ja niin edelleen, että tässä on niin paljon semmoista tarttumapintaa kyllä. Siellä on niin paljon semmoista inhimillisiä teemoja, joita tässä niin kuin käsitellään ja niin mun mielestä toimii tosi hyvin. Ja täytyy etsiä tämä termi, että mikä tämä termi on tälle, että joitakin eläinhahmoja inhimillistetään, niin se on siis antropomorfismi. Joo, tämmöinen nippelitieto tähän väliin. Tuli niin hieno sana. Että joo, oli pakko se googlata, ei minä muista millään ulkoa. Mutta siis just tämä, että eläin seisoo esimerkiksi 2 jalalla ja puhuu ihmisten kieltä ja tämmöisiä, että tässähän se oli hyvinkin vahvasti läsnä. Mutta niin, sitä mun piti sulta kysyä, että koska sä oot tosiaankin näitä katsonut pienestä pitää, niin mikä on sun lemppari Turtles? No, yleensä varmaan se Michelangelo on semmoinen, joka saa semmoinen sopivan niin kuin cool. Mutta sitten toisaalta tuo Rafael on myöskin sillä tavalla, että se on vähän semmoinen yksinäinen susi. Se on vähän semmoinen niin kuin aika jääräpäinen ja semmoinen oman tiensä kulkija ja niin se on niin todella paljon turhautunut ja sillä on vaikeuksia niin kuin tuoda niitä tunteitaan esille, niin siihenkin joskus niin kuin tulee ehkä vähän samaistettua, mutta kyllä mä sanoisin, että se on kuitenkin Michelangelo on nyt sitten se lemppari. Vaikka tietenkin pienempänähän just se kuin Leonardo, koska sillä on nuo katanat, niin sehän oli monestihan se vähän niin kuin noiden aseidenkin perusteella, niin saattoi olla, että sieltä valittiin sen takia se oma lemppari kilpikonna tai Turtlesi. Mut joo. Nyt tajusin, että sekä Turtleseista että Prätkähiiristä niin on tykännyt sitä niin sitä yhdestä ja ainoasta tyttöhahmosta, mikä sinne on niin pakollinen tyttölisä sinne. Joo. Niin ehkä se on vaan kuvastanut sitä, että miten jo sen ikäisenä on kaivannut jo semmoista, niin kuin, että voi myös tytöt olla tässä tämän kaltaisessa maailmassa mukana, että se ei ole vaan niitä söpöjä, poneja ja barbeja, kyllä, vaan että pääsee sinne actioniin. Ehkä se johtuu siitä, että meikä on paljon pelannut ja leikkinyt isoveljen kanssa ja kaikkia leikoja ja hiimänejä ja muita, että ehkä se sen takia löytyy se April sieltä nyt sitten kuitenkin ihan ykköseksi. Kyllä. No, kuinka monta pizzaa slicea antaisit tälle? Kyllä mä annan tälle 4. Tämä oli niin kuin tosi hyvä leffa. Olihan tässä hyvin paljon sitä muksumaisuutta, mutta mun mielestä tässä oli niin paljon semmoista hyvää sanomaa. Ja niin kuin tuli tässä jo puhuttua, että semmoinen hyvän mielen elokuva. Kyllä. Mä voisin myös antaa 4 slicea, mistä yhdestä on haukattu pikkusen. että niinku, tosi hyvä, tosi kiva fiilis tästä jäi, että joo, tykkäsin. Turtlesithan tekee kyllä semmoista kovaa tulemista, että onhan tässä tullut myöskin noita elokuvia, tuli viime vuosikymmenen puolella. Ja nythän Turtles on sitten, se tuntuu, että sitä vähän niin kuin lyödään nyt vähän kaikkialle, sitä koitetaan semmoista uutta semmoista nousua saada aikaa, ja niin kuin tämä leffa, ja sitten tietenkin, on tullut tuossa, kun on pelannut Fortnitea, niin siellä Turtles on osana, ja Turtlesien oma peli tuli kans tuossa muutama vuosi. No nyt ainakin se tuli. Koska sitä on? No siitä taitaa hetki olla aikaa, mutta nythän julkaistiin tämä Cowabunga Collection, jossa on näitä vanhoja niin retrokonsolien näitä Turtles-pelejä. Ja itse asiassa 8-bittisen Nintendon ensimmäinen eka Turtles-peli on semmoinen, mikä on siisti, mutta se oli niinku silloin ihan sairaan vaikea. Ja se on nyttenkin se on ihan sairaan vaikea. Niin mehän käytiin sun synttärillä tuolla Tampereella. Mikä se sen paikan nimi olikaan? Noob Bar, Arcade Bar. Hoax, niin, tai siis siellä oli se. Joo, niin siellä on siis semmosia arcade-pelejä, niin sieltä löytyy myös. Turtles. Kyllä. Kaitsu pääsi sitä pelaamaan siellä, niin. Joo, se oli kyllä hauskaa. Se oli vaikea. Se oli vaikea, joo, mutta silloin pelit piti tehdä vaikeaksi, että niiden kanssa kului aikaa. Jep.
että jos ne olisi mennyt ihan kerralla läpi, niin ei välttämättä olisi ehkä niin kuin myynytkään sitten niin kauhean hyvin. Tuliko muita Turtles? Onko sulla ollut jotenkin krääsää? Mulla on ollut noita figuureja on ollut, mutta muistaakseni mä en tiedä, että oliko mulla justiinsa niin kuin Rafael taisi vissiin olla. Joo. Mutta se ei ollut kyllä ihan niin kuin sillä tavalla lelujen suhteen, se ei ollut niin iso juttu kuin tuo Masters of the Universe. Mutta niitä kuitenkin oli ja mä tykkäsin tosi paljon. Siis etenkin se Ysärin piirretyn alkutunnarihan on ihan hirveä bängeri. Että ja ne oli siististi tehty. Nythän se tietenkin animaatioita on tullut kyllä niin kuin vuosikymmenten aikana paljon erilaisia ja nyt ne on vissiin tuolta Nickelodeonilta, kun ne on nyt sitten löytänyt kodin nämä Turtlesit. Joo. Tietenkin mielenkiintoista Turtlesissa on se, että tämä on lähtenyt sarjakuvasta liikkeelle ja mun käsityksen mukaan se sarjakuva on kyllä aika tummanpuhuva. Että siitä on sitten tehty vähän tämmöinen muksunmaisempi. Lapsille sopivampi. Niin, mutta nyt kun tuossa puhuit noista peleistä, niin itse asiassa Turtlesista on tulossa peli. Oliko se joku Last Ronin tai tällainen? No niin, kun mä ajattelin, että mitenkäs mä nyt tähän nyt oon törmännyt sitten. Ja sitten sehän perustuu johonkin tämmöiseen niin kuin todella niin kuin suosittuun sarjakuvaan tai tarinaan tai tällaiseen, jossa itse asiassa, oliko nyt niin, että siellä on vain yksi Turtles on hengissä enää, tai sitten se on se Last Ronin tai jotain tämmöistä. Nyt täytyy tässä vaiheessa niin kuin disclaimeri laittaa, että en nyt muista tarkalleen, että miten tämä tarina meni, mutta jotain tonne suuntaan. No, tälleen näin, että jos joku kuuntelee tätä, ei se tollainen noin mennyt, niin se voi olla hyvin mahdollista. Mutta kuitenkin peli on tulossa ja se taitaa olla sitten hieman vanhemmalle porukalle suunnattu. Että ei taida olla ihan tätä K7-materiaaleja niin kuin tämä leffa oli. Mutta hyvin kuvastaa myös sitä, että tästä samasta maailmasta voidaan ammentaa sekä niin kuin muksusettiä, mutta myöskin niin kuin aikuisille sopivampaa. Joo, kyllä tästä niin kuin löytyy ja onhan niin kuin, nämä tarinat niin kuin voi olla hyvinkin synkkiä sitten, minne mennään. Että kyllähän tässäkin otettiin tässä leffassa vähän semmoista kosketusta semmoiseen, niin kuin, just tämmöiseen niin kuin ihmisen vähän niin kuin siihen pimeään puoleen, jota pelko ja siitä noussut viha aiheuttaa ja näin edelleen, että ihan kyllä hyvä, että että kyllä se niin kuin tässä ajassa nytten, niin tämä oli niin kuin on point, tämä leffan teemat. Kyllä, mutta silti pysyi aika kevyenä. Kyllä. Musta tuntuu, että tällaisten animaatioiden elokuvien käsikirjoittaminen vaatii semmoista erityistä niin kuin taitoa, että se saadaan ikään kuin maistumaan niin niille perheen pienemmille kuin myös sitten aikuisille. Niin. Ja varmasti sieltä löytyy sitä fanitusta niin paljon, että niinku tulee, niin kuin sullakin oli tämä, että hetkonen, ei tämä tikku nyt tälleen niinku mennyt. Että. Mutta se on mahtavaa, että niinku rikotaan niitä narratiiveja ja tehdään vähän erilaisia näkökulmia. Ja tämä oli minun mielestä todella onnistunut sellainen. Kyllä. No niin, mutta varmaan ruvetaan lopettelemaan tältä erää. Kiitos sulle, joka olet kuunnellut tänne jakson loppuun asti. Ja me palataan jälleen seuraavassa jaksossa, silloin uutta teemaa ja siihen liittyvää leffaa luvassa taas. Mutta siihen asti, cowabunga! Moikka!